siinä ne nyt on! Kaikki Team of the Year-pelaajat plus Team of the Year Honorable Mentions-kortit. Eli tänään, niin kuin varmasti tiedätte, teemme pakettien avauksen, ja voi pojat, mitä paketteja meillä tänään on luvassa. Meillä on siellä myöskin Fan Choice Winner Erling Haaland Team of the Year-kortti, eli se 12 toty-pelaaja on tänään paketeissa. Meillä on paketeissa Team of the Year, Team of the Year Honorable Mentions, Team of the Year -ikoneita, ihan hullu määrä kaikkea. Meillä on ihan ekana storessa 5 player pickiä, jonka jälkeen me tulemme avaamaan vaikka mitä paketteja, eli tänään niitä sinisiä on tulossa. Ihan varmasti tulee vähintään joku Toty Honorable Mentions -kortti, sen on yksinkertaisesti pakko tulla, ja sieltä tulee päivän ensimmäinen special -kortti. Se on 84 Inform Hits, eli sveitsiläinen maalivahti. Vähän näyttää Sommerilta, maa mätsääkin jo täysin. Lisää hyviä pelaajia, 78 otetaan Ritz tosta, ja vielä pari player pickiä olisi luvassa. Toistaiseksi viimeinen avataan nenällä. Tää on tämmönen pieni kiva lämmittely tähän päivään, nää player pickit, ja sieltä 82 reitet Emre Can otetaan niin sanotusti meidän haltuun. Ja sitten päivän viimeinen player picki, Werthongen löytyy jo, joten Trauner on se valinta. Eipä siinä, heitetään nämä kaikki klubiin ja sitten mennään availemaan noita varsinaisia paketteja. Store näyttää, että 49 pakettia on storessa, ja katsotaan nyt, aika paljon me tänään avataan, ja todennäköisesti tuun vielä yhden Team of the Year -pakettien avauksen tekemään tämän päiväisen jälkeen, joten otetaan tänään, katsotaan ihan rauhassa, mikä se tämän päivän buuki on. Jos Toty tulee heti, niin sitten säästellään todennäköisesti. Jos sitä ei heti tule, niin sitten joudutaan varmaan huomattavasti kauemmin odottelemaan ja niitä paketteja availemaan. Mutta sehän on hauskaa, ja sitä varten me täällä tänään ollaan. Seuraavana luvassa Prime Mixed Players -paketti. Eli 6 rare pelaaja, sieltä tulee kultaa, hopeeta, pronssia, ei tule valoja, joten voidaan lähteä skippailemaan melkeinpä heti siitä sitten, joten ei tarvi katsella Wijnaldumia, Stanecia, ei tarvi noita katsoa. Heitettiin kaikki klubiin, ja paketit vähenee, ei kyllä kauhean kovaa tahtia vielä aika paljon. 81 plus 2 rare gold players -paketti tästä seuraavana, 2 vähintään 81, ja nyt sieltä tulee valot. Se on, no joo, se on Rafael Leao, josta moni itse asiassa kaavaili, että olisi tullut Toty Honorable Mentions -kortteja myöskin tosta Rafael Leosta, mutta ei ainakaan noissa. En tiedä, onko noita Honorable Mentions -kortteja tulossa lisää. En mä usko, että niitä lisää tulee. Olisi ollut tosi kiva saada muuten. Miettikää, jos Rafael Leosta olisi tullut. Sitten olisi tullut kyllä äsken aika bangeripaketti. Otettiin myöskin yksi draft tokeni tässä välissä, kukaan ei huomannut, mä vaan pölötin. Ja tonni coinseja, ihan vaan sen takia, jotta päästään vähän draftejakin tekelemään. Joten tää video on tämmönen monitasoinen. Me myös valmistellaan seuraavaa videota, mikä ikinä se onkaan. Jumbo Premium Gold -paketti seuraavana, eli 15 tonnin paketti. Please! Sais tulla jotain hyvää. Valot sieltä tulee. Se on Espanja maalivahti. Se on okei, 87 De Gea. Okei, olisi voinut olla joku paljon huonompikin. Siis walkout, päivän ensimmäinen, ja ei ollenkaan huono kortti. Ja tää menee hyvinkin varmasti johonkin SPC-hen, niin kuin mulla on tapana sanoa. Luis Alberto ja Ledesma heitetään transfer-listalle, ja hieman hymy leveämpänä mennään avaamaan seuraavia paketteja nyt, kun se walkouttikin ollaan sieltä napattu. 81 plus 2 rare gold players -paketti jälleen kerran. Näistä tulee aika usein valot, jälleen kerran Italia ST. Se on 86 rated Siro Immobile. Oikein kiva pelaaja myöskin täältä saatiin, olen tähän todella tyytyväinen. Immobile heitetään klubiin, Jan Werthongen joudutaan nyt valitettavasti quickselaamaan, eli siitä ei saada coinseja, eikä myöskään saada klubiin häntä heitettyä. Small Gold Players -paketti, 6 kultapelaaja, 1 rare. En odota tältä paketilta mitään erikoista, mutta valot kuitenkin. Espanja. Se on taas David De Gea!
Okei, melkein back to back kaksi teheätä putkeen. Ei ihan, mutta melkein. Jos tää on, onks tää tradeable vai untradeable? Ei sillä väliä, koska se toinen oli tradeable. Oikein kiva. No joo, me saadaan tää transferlistalle. Heitetään tosta muutama äijä täältä pois, jotta me voidaan saada vähän tilaa tonne transferlistalle. Elikkä tosta saadaan 1900 coinsia ja pikkusen tilaa. En tiedä yhtään olisiko noi pelaajat myyneen mitä, joten nyt mentiin vähän niinku sokkona siihen, mutta ei se mitään. Prime Electrum Players paketti seuraavana 12 pelaajaa, 6 kultaista, 6 silveria, 6 rarea ja yksi vähintään 80 rated pelaaja, joten olisiko se sininen? Ei ole sininen eikä ole myöskään valot, joten mennään eteenpäin. Ei jäädä notkumaan tällaisen paketin pariin yhtään kauemmaksi aikaa, mitä on tarvis. Kampul lähtee transferlistalle. Jossain vaiheessa voidaan myös vähän tsiikailla tonne storeen. Tai mehän ollaan storessa, mutta voidaan katsoa, että onko siellä jotain hyviä paketteja, mitä me voitaisiin FIFA-pointseilla ostaa. Sekään ei ole täysin poissuljettu ajatus. Jälleen kerran valot Espanja CDM. 87 Rodri Manchester Citystä. En tiedä, taidettiin tää saada viime pakettien avauksessa kans. Pettääkö muisti? No jos saatiin, niin mä oon sen uhrannut SPC. Jo kolmas walkout tälle päivälle ja myöskin, vai oliko neljäs taisi olla. Joo, koska Siro Immobile oli siellä myös, sitä en muistanutkaan. Ja kolmas 87 reite ja jälleen kerran valot tulee. Se on Brasilia tällä kertaa CDM, se on 83 Fernando Sevillasta. Elikkä ihan perus 83-osiakin välillä tarvitaan, joten kiitoksia tästä. Sieltä myös Jose Maria Jimenez heitetään. Saadaan lopulta heitettyä transferlistalle ja sekös meitä naurattaa. Se on tosi hyvä asia. Premium Gold Players paketti voisi olla seuraavana, eli 25 tonnin paketti. Täältä 12 kulta pelaajaa, kolme niistä on rare pelaajaa ja toivotaan, että joku niistä olisi toty. Ei ole, vaan se on kulta rare Italia toppari. Se on 84 rated Chiellini, LA Los Angeles, eiku, onko se LAFC, ainakaan Los Angeles Galaxy se ei ole, sen mä tiedän, mutta no joo, aika poista sekoilua nyt multa, pahoittelut siitä, mennään eteenpäin, ja voisin taas vähän kelata tänne eteenpäin, jälleen kerran yhden 81 plus 2 record players paketin ääreen, näitä meillä ihan mukavasti riittää, ja tällä kertaa ei valitettavasti valoja sieltä tule, se säästelee selvästi johonkin, loistavaan pakettiin. Rui Patricio ja Kramaric heitetään meidän klubiin. Otetaan tästä vettä. Ja sitten Small Prime Mixed Players paketti. Ei mikään erityinen paketti näin niinku paperilla, eikä myöskään valoja, joten voimme jatkaa tästä ihan hyvillä mielillä matkaa, ja tosta kans quickselattiin yksi pelaaja. Se oli muuten 0 coinsia. Mä en edes kattonut, oisko sitä ollut. No, ei se nyt haittaa. Otetaan 81x11 players paketti, eli 11 vähintään 81 rated pelaajaa. Tää on sellainen paketti, että täältä voi jotain hyvää. Niin kuin näette, tuolla on vähän sinistä. Tuolla näkyy tuolla taustassa, joten voisiko tää paketti tuoda meille sitä samaa väriä? Voishan se, ei kuitenkaan tuo, vaan kultaista rarea näyttää Saksa CP 87 Rüdiger Real Madridista. Rüdigerkin multa löytyy. Tää on untradeable paketti. Mä en yhtään muista, onko se Rüdiger, mikä mulla on. Onko se tradeable vai untradeable? Hazardia, Baumania, Lemaria, Chapataa, Fabianskia ihan peruskamaa. Ja nyt totuuden hetki, sekin on untradeable, joten meidän täytyy mennä toinen Rüdiger tässä välissä uhraamaan, joten nähdään ihan pian. No niin, vähän uhkarohkeasti mä menin tekemään yhden SPC siitä 93 Sadio Manesta, ja mulla ei ole hajoakaan, että onko mulla varaa tehdä sitä loppuun, mutta no, syteen taikka saveen täältä Tyry Gold Rare Players pakettia sieltä Insigne 84 reitte Toronton vasen laita hyökkääjä. Ihan ok tällaisesta, tää ei kuitenkaan mikään kauhean spesiaalipaketti oo, joten sinne
lähtee. Ei valitettavasti Insignikään päässyt Team of the Yeariin, eikä edes Team of the Year Honorable Mentionsiin. En näe mitään syytä, miksi olisi päässyt. Mutta Prime Mixed Player seuraavana keskitytään aiheeseen. Ja täältä nyt ei mitään tule. Olisi ihan sikasiistiä saada oikeesti Toty. Toty Honorable Mentions, Toty Ikoni, ihan mikä vaan, oikeesti, mulle kelpaa mikä vaan. Toki me ei olla vielä avattu suuria kaloja täältä, joten odotetaan, että niitä päästään. 84 plus Rare Gold Player paketti, se voisi olla ihan ok paketti tähän väliin. Nyt jotain hyvää, totta kai tulee siis valot. Se on Thomas Partey, eli 84, ei tule yhtään sen korkeampi rating, mikä se minimi oli, joten sinänsä voinemme olla jopa hieman pettyneitä tähän pakettiin. Ei kuitenkaan liian pettyneitä, 33 pakettia storessa jäljellä. Ja mitäs kaikkea täällä? Pitäisikö ottaa Jumbo Premium Gold Players paketti? 24 kultapelaajaa, 7 rareja. Tää vaikuttaa vähän semmoselta, että täällä, en mä tiedä. No ois voinut tulla jotain hyvää. Ei tuu Puola, maalivahti. No se on Chesney, 86 rated. Ois tullut edes toi Lewandowski. Onko Leva muuten tossa Toty Honorable Mentionissa? Ei taida olla. Chesney ja Mason Mounttia, ihan jees paketti kaikin puolin. Sitten tosta vielä Kolomuani. Sitten mites Jean lähtee tonne? Lähteekö Koro Saapel? Kyllä lähtee, vähän niinku Light Saber. Se oli ehkä huono juttu, mitä on tämän vuoden puolella kuullut. No, ei auta mitään muuta kuin... No joo, tää nyt on tämmönen tylsä, kuiva paketti. Mä tiedän, avataan se nyt tästä. Skipataan nopeasti, ei kuluteta teidän aikaa hirveästi tällaisen paketin parissa. Vaan mennään nopeasti Nakajima sieltä. Ja sitten palataan jälleen kerran Sorvin ääreen Small Prime Gold Players paketti. Ja tää on tradeable, nyt jotain arvokasta. Eihän sieltä tuu edes 83, joten jälleen kerran voidaan aika reipasta tahtia lähtee eteenpäin. Flecken ja Matheus Pereiraa, Mitrovic ja Toko Ekampi sitten. Tai pitäisikö nää melkein quickseelata, jotta ei viedä sitten lisää paikkoja. Saada myös 1100 coinseja, joten sen puolesta ihan kiva. Siellä menee kohta 80,000 coinseja rikki, joten kyllä sillä nyt jotain pitäisi saada. Katotaas! Okei, täällä on vielä joku tämmönen, mistä tulee MM-kisapelaajaa paketti. Semmonenkin löytyy. Kuitenkin tähän väliin Rare Gold Pack, eli 25,000 paketti. Nyt! Ei tuu valoja edes. No joo, se on ukrainalainen pelaaja. Siitä totta kai kaikki kunnia, ei siinä mitään. Malinovski heitetään klubiin. Ja sitten meillä meni nyt toi 30 paketin haamuraja rikki. Olipa huonosti sanottu. Ja sen 29 pakettia jäljellä. Käydään täältä katsomassa, mitäs promopäksejä meillä täällä on. Meillä on 75,000 paketti. Sen saisi 500. Tää me ehdottomasti otetaan. Näitä on yksi jäljellä. Mikä on New Year's Special Pack? Tähän meillä ei ole varaa. 500,000 paketti. Okei. Aika hullu. Winter Rare Players paketti. Okei. No, katsotaan, oliko meillä täällä preview pack, kyllä, joten avataan tää nyt ihan ekana. Täältä tulee valot, joten ehkä jopa ostetaan Englanti toppari. Se on Manchester Citystä John Stones. Ei me kyllä pelkästään John Stonesin takia tätä mennä ostamaan. Onks täällä jotain? Ei me tätä osteta, joten nyt me tehdäänpä niin. Mennään jälleen kerran tänne. Täällä oli myös Classic Packeissa, ei mitään erikoista. Joten Promo Packseistä Toty Foundations paketti. 13 rare kultapelaajaa. Okei, nämä on kaikki untradeable-kortteja, joten syteen taikka saveen. 500 FIFA-pointsia. Ootteko te valmiit? 75,000 paketti. Painetaan X. Mä en katso tätä. Laitan käden mun silmiin eteen. Mä vähän pyörähdän tänne päin, joten... Toivottavasti mikään seinä ei heijasta mitään väriä. Mä en tiedä, mitä mä nyt selitän. Lasketaan 5. 1, 2, 3... 4 ja 5. Se on Ruben Dias. Miten musta tuntuu, että aina... Joo, mä en innostunut, koska...
Ruben Dias me saadaan ensinnäkin A, me saadaan Ruben Dias joka ikisessä pakettien avauksessa. Ei siinä, se on 88 rating, mä oon sinänsä ihan tyytyväinen, en lähde siitä missään nimessä valittamaan, mutta no joo, katsotaan mitä muuta. Ei ollut sinistä tänään tässä, joten se tietysti hieman meitä harmittaa. Ruben Dias, Immobile, Bono, Gakpo, Ospina, Saul heitetään klubiin. Sitten saatiin myöskin tommonen Toty Laina, joten katsotaas nää tästä vielä ihan nopeesti. Barkot sun muut, mites Mignolet, lähteekö tänne? Ja Zapata myös. Sitten Toty Laina pelaaja. Oisko joku hyvä, jota voitais testata? Okei, 94 Eder Militao, 96 Van Dijk vai 96 Modric? Kyllä mä 96 Van Dijk, 7 pelin laina, ja ehkä sitä joskus jopa testataan, tai miksi ei testattaisi, kun kerta tommonen saatiin. Ihan decent paketti, ei kuitenkaan vieläkään meille sitä sinistä valitettavasti vilauttele, joten jatketaan nyt näiden peruspakettien availemista vielä hetken aikaa hopeerare pelaaja. Okei, ei tällaisesta paketista voikaan olettaa mitään sen parempaa, joten en lähde sitä kritisoimaan missään nimessä. Mutta 81 plus Zyrara Gold Players paketti jälleen kerran. En tiedä kuinka monesta tälle päivälle, eikä sieltäkään myöskään niitä valoja nyt tällä kertaa tule. Joten se tarkoittaa sitä, että Gaia ja Lobotka heitetään klubiin. Ja nyt mietitään 27 pakettia. Täällä olisi 81 plus midfielders 3 players paketti. Sehän voi olla tietysti Toty. Kohta se nähdään, se ei ole Toty, mutta se on Inform. Se on Inform, Uruguay CDM. Se on 85 Torreira, eli kyllä vaan, se on myös Inform. Walkout Inform, ja sehän meille totta kai kelpaa. Oikeinkin kiva paketti sinänsä, että en mä tästä nyt realistisesti ehkä Totyä odottanutkaan. Ja myöskin Sergio Busquets, eli 285, kelpaa oikein kivasti ja Fofana siinä sitten kaupan päälle. Elikkä hyvä paketti, ehdottomasti, ja se tarkoittaa sitä, että nyt kun me saatiin vähän boostia, niin lisää paketteja. Otan 81 plus Defenders 3 playerin paketti. Tuisiko jotain hyvää? No valot sieltä tulee, se voi olla joku hyvä englanti, RP, se on 84 Trippier. Mullahan on Trippieristä se Winter Wildcards kortti, eli tää normi Trippier, se ei tuu menemään ainakaan mun tiimiin, se on niinku varma juttu, mutta ehkä se Winter Wildcards kortti, sen mä siis hyvin saisin tiimiin, ei siinä mitään. 25 pakettia. Paketit alkaa hupenemaan kovaa tahtia, ja se tarkoittaa, että panokset kovenee. Rare Electrum Players-paketti. 12 pelaajaa, 6 kultaista, 6 hopeta, kaikki rareja, ja yksi on vähintään 82. Olisiko tässä se ensimmäinen sininen kortti? Kädet ilmaan, ei tule. Espanja CM. 86 Parejo. Okei. Okay. Okei, no walkout se oli totta kai. Kiva juttu sinänsä ja Aubameyangia ja Ruben Nevesiä. Mutta kyllä tässä nyt haluis jo. Kyllä tässä niin vaan haluis sen sinisen saada. Kyllä niin vaan sen sinisen haluaisin saada. Näin se vaan on. 83 double player paketti. Nyt mennään jo niin kuin epätoivon puolelle. Saksa maalivahti, se on 85 Syyle Borussia Dortmundista. 85-osia tulee kivasti ja muutenkin ihan kivoja rating-pelaajia, ei mitään valittamista siinä tietenkään, mutta kyllä tää nyt huutaa. Kyllä tää nyt niin huutaa jotain hyvää pelaajaa. 82 plus player paketti. Nyt. Se on jälleen valot, se on Brasilia. CDM. Se on 83 Fernando, joka meiltä löytyy jo. Joten mulla on yksi. Oliko tää muuten untradeable se eka, mikä me saatiin? Oli. Joten nyt me quickselataan se ja saadaan tasan 0 coinsia. Mutta sellaista se elämä välillä on. Näin se on. Meillä on suunnitelma. Me tullaan tänään lopuksi avaamaan 83x25 players paketti.
Se on tämän päivän viimeinen paketti. Se on tämän päivän viimeinen toivo saada joku sininen pelaaja. Jos ei me sieltä saada, niin sit mä oon pettynyt. Se on selvä. Sit mä oon pettynyt. Sitä ennen mä halusin vielä yhden paketin avata. Ja me avataan Rare Megapack. 55 tonnin paketti. 30 kulta rare itemiä. Siellä on pelaajia, siellä on sopimuksia, vaikka mitä. Come on. Toisteksi viimeinen paketti tälle päivälle. Ei tuu sinistä eikä tuu valo. Ei tuu sinistä eikä tuu valo. Tulee Ramsdale. Onko 55 tonnin paketista Ramsdale tosiaan se paras, mitä me saadaan? Näköjään. Ei siinä auta. Ei siinä auta nyt muu kuin heittää nää Quicksen listalle. Ja nyt. Hyvät naiset ja herrat. Hyvät naiset ja herrat. 85 tai 83x25 players paketti. Tässä on varmaan mun suurin paketti, mitä mä oon ikinä tän Fifan aikana avannut. 25 vähintään 83. Siellä on varmaan niinku 10-15 sellaista 83. Sitten siellä on 84 tämmösiä. Mut mä oikeesti uskon, mä rehellisesti uskon, että täällä tulee olemaan Team of the Year -pelaaja. Mä en tiedä miksi mul tulee niinku kohta vedet silmistä, koska mä oon täysin vakuuttunut siitä asiasta. Mä tuuletan sitä, kun sieltä olisi tullut jo. Okei, okay, mä katon sen. Please, oo sininen. Yes! Onks se... No se on totu honorable mentions, mutta se on sininen. Se on 88 rated. Fekir, Nabil Fekir. Kyllä, sieltä se iskee. Se tuli se sininen sieltä. Real Betisin cami. Ja on, tää on huikeeta. Mä niin tiedän, että tää on huikeeta. Koska Fekir on huikee pelaaja. Fekir on huikee pelaaja tässä Fifassa. Se ei oo Team of the Year-kortti, mutta se on melkein. Se on toty honorable mentions-kortti. 88 Fekir. 87 pace, 87 shooting, 88 passing, 87 dribbling, 41 defending, 85 physical. Hullut statsit. Mitä muuta täällä on? Siellä voi olla vaikka mitä. Siellä voi olla vaikka mitä. Sitä ennen kuitenkin me katsotaan Fekirin arvo Footpinista. Ja sitten me katsotaan mitä muut siellä on. Tossa. Nyt mä oon painanut sen. No 116 tonnia, että se ei ole läheskä niin paljon mitä mä ajattelin. Mutta nyt, ootte sitten valmiita. Please, oo jotain hyvää. Oo jotain hyvää. Okei. Okei. Mä en tiedä, että mitä mieltä mun pitäisi olla. Meillä on yksi Team of the Year Honorable Mentions-kortti. Meillä on kaksi informia. Yksi 88 reitten, Toni Kroos. 86 Laporte, 85 Jordi Albaa. Ja vaikka mitä. Täältä löytyy vielä 87 Rüdigeria, 85 Busquetsia, 83 Schmeichel, 83 Henderson, 83 Bauman, Luis Alberto, Roberto Firmino. Ihan siis ensinnäkin hullu määrä, tämä on ihan hullu paketti, hullu määrä kortteja. Sehän on ihan selvä juttu. Ja myöskin hyviä kortteja, 3 special korttia. Se on uskomaton juttu. Ja tää on tietysti se päivän kirkkain tähti. Siinä se on. Me saatiin toty honorable mentions kortti. Ja tähän on hyvä lopettaa tää video. Mutta muistakaa, vielä on tulossa yksi toty pakettien avaus. Ja se tulee olemaan räjähtävä. Joten, jos piditte tästä, ja myöskin toivottavasti piditte, niin nyt tykkäystä tulemaan, kommenttia tulemaan. Muistakaa tilata kanava, lisää on tulossa. Tähän on hyvä, tähän mennessä jättää, mutta kohta tulee lisää. Nyt se on mun puolesta. Ja niin, kertokaa kommentissa, mitä te olette saaneet. Nyt se on. Moi.